vittu oli? Vittu kun mä en tiedä mikä se on. Sitä ei oo tutkittu kokonaan. Niks se äsken soitti? Niinku se on kolmijalkainen. Oikeesti? Joo. Bleps. Herne, kannattaa käyttää sitä Jukan sauna. Oli tosi paljon homoja. Siellä oli vielit jo ja kaikki valmiin. Ei kuule. Lämpötila mei alle 100. Onko se niin kuuma? Jos ei lämmön tuntee vielä saunankin jälkeen perseessä. Herna. Kusee saunassa kiukaalle, näin säästyy vetteen, ei tarvii edes viruttaa kusta pois, kun se haituu ilmaan. Älä nyt ota tätä väärin. Miltä tuntuu kun pannaan perseessä? Otin housut pois jalasta. No niin, nyt hoidellaan se. Vittu, et seisoo sen verran tää suoni katkee. Tuleeko se? Vittu vaan heiluu tuolla vittumaisesti, no. Nyt tulee. Saatana. Vittu mä saan Jukalta pörsti. Oli kun elefantti vetää toista elefanttia perseessä. Kyllä mä ainakin joskus haluan olla naisen päällä. Oi, nyt oli kyllä hyvä.